Tapani Järvinen, sinä olet yksi noista kolmesta lääkäristä, jotka Rauman Lukon liigajoukkueen mukana pyöritte tuolla peleissä. Kerropas vähän, mitä sinun työsi siellä kuuluu muutakin kuin vain, että seisoskellaan aitiossa ja katsellaan peliä. No kyllä se suurin aika menee siihen pelin katselemiseen ja seisoskeluun tietysti, ja toivottavaa on, että niin kävisi vasta edeskin, että olisi tapahtumia aika vähän, mutta kyllä siinä sitten pieniä kolhuja tulee joka pelissä, mustelmatasoisia, toivottavasti ei muita. Pikkuvammoja, jääpussia tarvitaan, mutta sitten huolehtii yleensä muut huoltajat. Meikäläinen sitten vasti, jos on semmoista jotain, että eivät keskenään pärjää. Jos puhutaan ihan noin yleisesti, niin jääkiekkoilijoille ehkä ne tavalliset vammat ovat siellä olkapäiden, solisluun, toisaalta taas polvien ja nivusten seudulla. Sitten on tietysti nämä ikävämmät päävammat. Miten itse katsot jääkiekko, onko se vaarallinen laji ja miten noista loukkaantumisesta ehkä päästäisiin pois? No kyllähän se, jos katsotaan niin kuin vammautumistilastoja kaiken kaikkiaan, kyllä niitä vammoja aika paljon tänä päivänä tulee. Et se, vaan että se on nykyään ammattimaista ja se on aika kovaa peliä. Että kyllä siihen kun lähtee mukaan, niin täytyy varautua, että jotain voi tapahtua. Mites noista on paljon puhuttu, noista selkään taklaamisista ja toisaalta taas päähän kohdistuvista taklauksista? Säännöt ovat aika tiukat, jos niitä tehdään. Mites paljon tulee vammoja noista? No meidän joukkueelle ei ole tullut oikeastaan sinä aikana, kun mä olen ollut. Tämä on nyt 10. vuosi, nimittäin vakavampia vammoja kenellekään. Mutta kyllä siinä aina vähän niin kuin säpsähtää, kun semmoisen sieltä näkee, että nyt kävi näin. Mut hyvä tuuri on ollut toistaiseksi. Selvitty lähinnä kasvojen haavoilla ja pienillä aivotärähdyksillä, päänsäryillä. Sitten on nuo polvitaklaukset, ne aika usein tahtovat tuomaristolta mennä jopa ohi silmien, eli taklaus kohdistuu tuonne polven seudulle, se ei välttämättä sitten aina hyvää tiedä. No se on ihan totta, ne polmivammat on niin kuin meidänkin joukkueessa ollut niitä, voi sanoa hankalampia, että jos nyt ajatellaan, että siellä oli Isosalo Samu, meni yksi kausi. No nyt ei ole varsinainen vamma tämä, mutta tuota kumminkin. Ja muistellaan Grönmannin Oskun polvet ja Torkin Jarin polvet. Ja kyllä ne polvet on ne, mistä niinku semmoista pitkäaikaisin haittaa, jos ajattelee niinku pelijuran jälkeen, niin mitä kavereilla on koitunut. Miten paljon pelaaja voi ennalta tuollaisia asioita ottaa huomioon? Tietysti varusteet kehittyvät jatkuvasti, mutta ei se varmasti se oma pelaaminen siitä muutu sen, mitäs nyt sanoisin, varovaisemmaksi? Ei se muutu, että kyllä se on tuurista kiinni aika paljon sitten tietysti, että kenellä niitä sitten sattuu. Että ei tämmöisiä, no sä puhut polvitaklauksista tai laitataklauksista ja semmoisista, niin milläs niihin varaudut. Et tietysti sitten on, että tulee erilaisia rasitusvammoja, joihin sitten taas voi hyvällä lihaskunnolla itse vaikuttaa ja kunnon lämmöllä ja venyttelyllä ennen peliä ja niin päin pois, niin tuota, se on ne, mitä me on koitettu siellä panostaa. Ja minkä aika hyvin pojat on ottanutkin kyllä, että huolehditaan siitä, että ei tulisi niitä rasitusvammoja. Nämä muut on sitten enemmän onnenkauppaa, että tuleeko vaiko ei. Mites tuo varustepoli tosiaankin, taitaa yksi fiksumista varusteista, mikä tässä nyt viimeksi on tullut, tuo visiiri tuohon kypärän, eli silmävammat ovat sen myötä vähentyneet huomattavasti. Kyllä, ja kasvovammat muutenkin. Et kyllä se monta kertaa, kun se mailla korkealla käy, niin kuuluu kopsaus vaan, eikä ei kuulukaan pehmeä ääni ja tuu veri heti. Joo. Kyllä näin on. Ja hyvä, että se on tuolla junnun puolella se kasvojen suojaus huomioitu niin hyvin kuin se on tänä päivänä. Mites maalivahdit? He eivät paljon valita, mutta kuteja ja kovia tulee ottelussa vaikka kuinka paljon. Nivuset välillä tahtova paukko on maalivahdilla, mutta onko maalivahdilla jotain muuta semmoista yleisvammaa, jos mun näin voi sanoa? No ei tosiaan ole kyllä. Ei meidän joukkueessa eikä koko liigassa oikeastaan. Et kyllä ne maalivahdin suojavehkeet on kyllä niin hyvät, että kyllä ne näköjään ottaa vastaan melkein mitä vaan. Ja aika vähän siellä on nykyään niin kuin suojaamaton paikka enää, jos maalivahti edespäin katsoo, kun muistelee aikaa, jolloin on pelattu paljain päin ja paljain kaulan kanssa varsinkin. Niin tota, hyvin vähän. Kyllä ne niitä nivusvammoja sitten tonne tulee. Pakaati tehty ja nivune rytkähtää, niin niitä ne melkein kyllä on ollut tosiaan. Sama ihan hanskakin ajattelee, että kun siihen tulee sentään aika kovia lämäreitä, niin se on kyllä niin hyvin suojattu, että harvoin sieltä tulla pelin jälkeen valittaa, että käsi sattuu.
Mites noin tavallisen katsojan silmin ja korviin tuntuu vähän siltä, kun joku epidemia iskee, niin siellä on aina puolet joukkueesta sitten flunssan tai vatsataudin kourissa. Onko huippu-urheilla sitten herkeämpi kaikille tällaisille viruksille ja muille vai onko vaan puhe sattumasta? Joo, ei ole sen heikompi, päinvastoin, ja ei ole kysymys sattumasta, kun se on ihan mikä tahansa yhteisö, kun lyödään 20-30 äijää samaan koppiin ja niin virustartunnat tietysti menee kuin kulo valkea ihan yhtä lailla kuin jossain armeijan tuvassa. Se siinä just on, että nytkin on yhden kaverin flunssaa tuossa äsken kävi ja on kuume päällä ja kurkku kipeä, että älä mene sinne, pysyt nyt pois sieltä pari päivää, ettei ole niin, että on puoli joukkueet kipeänä sitten. Siihen on huomioitu tuossa muutama vuosi sitten, niin ennen vanha oli niin, että siellä oli nämä juomapullokki oli sitten vaan, niitä oli rivi niitä juomapulloja siinä ja jokainen otti siitä sitten vaan, mutta sitten jossain vaiheessa ruvettiin laittamaan tussilla niihin numerot, että toi on toinen ajan pullo ja siitä ei kukaan muu herppää. Pisaratartunta tulee ja sama pyyhke, että koitetaan vaihtaa ja pitää vähän, kun pyyhitään hikinen naama, jos on joku flunssavirus päällä, niin toinen tulee ja pyyhkii hetken päästä sitten samalla pyyhkeellä, niin koitettu sitä just, että ettei menisi tarttuvat taudit niin, että sitten on puoli joukkueet pelikyvytön, kun joku pian virus tulee. No nyt tämä alkava lokakuu on aika rankka. Otteluita on vaikka millä mitalla. Mites tuollainen kova pelitahti ja sen myötä tuleva ehkä jonkinlainen väsymys, niin nostaako se loukkaantumisriskiä myöskin? Kyllä, väsymys totta kai nostaa. Sehän nähdään joka lajissa. Ollaan sitten vaikka laskettelemassa, niin tuo noin niin viimeinen laskupäivä, se on se kaikkein vaarallisin. Ja tietysti se tossakin on, että väsymys. Mutta kyllä noin nyt on sen kuntoisia äijiä ammattimiehiä, että ei voi semmoisesta väsymyksestä puhua, että siellä on ihan holtittomasti mentä sitten sen kovan putken viimeisessä pelissäkin siinä mielessä. Et kyllä se aika vaikea on niin kuin näyttää, että olisi niin, että niitä vammoja sitten siinä viimeisessä pelissä juuri se enempää olisi kuin muuallakaan. En mä oikein usko siihen. Mennäänpä sitten hieman siihen asiaan, että se loukkautuminen on tapahtunut sitten. Sinun tehtäväsi kollegoiden ohella on tietysti sitten selvittää se, onko vamma sen laatuinen, että se haittaa tai estää pelaamista. Miten paljon tehdään sellaisia riskipäätöksiä, että pelaaja itse tai valmennusjohto haluaa, että mies pelaa ja lääkäri olisi vähän sitä mieltä, että ei olisi viisasta? No kyllä yleensä on lääkärin sanaa kyllä aika hyvin kuunneltu siinä asiassa, että me on kumminkin nyt sitten 10. kausi ollaan tässä. Niin kuin tällä porukalla mukana, niin on tullut se yhteistyö niin kuin semmoiseksi, että jokainen hoitaa niin kuin oman tonttinsa, että valmentaa ja me ei sitten valmenneta, me hoidetaan sitä omaa hommaa. Et toki siinä on näitä tämmöisiä tilanteita totta kai, että jos on monta kaveria loukkaantuneenakin ja on peli ja tärkeitä pelejä näyttää, ettei saada niin kuin riittävästi porukkaa liikkeelle, niin kyllä sitten koitetaan valkata, että katsoa, että onko täällä joku sormivammainen, joka voisi puudutettu pelata ja noin päin pois, mutta kyllä se on aina niin kuin se ykkösasia on se, että se kaverin terveys ajaa se joukkueen edun edelle kumminkin, että ei kenenkään paikkoja rikota lisää sen tähden, että joukkueen etu sitä vaatisi. Kyllä silloin lääkäri katsoo vaan sitä pelaajaa, että miten se saadaan paranemaan ja niin, ettei tule lisävaurioita. Onko sellaista tullut urasi varrella vastaan, että pelaaja olisi jollain tavalla salannut tuon vammansa ja itse lähtenyt sillä tavalla riskeeraamaan? No en mä nyt tiedä, jos ei sillä lailla ollut, että voisi sanoa, että salata, mutta sitten semmoisia tilanteita on ollut kyllä, että näkee, että kaveri on niin kuin, on joku vamma ollut ja sitten niin näkee, että se vaan menee niin kuin sisulla pelaamaan ja sanoo, että tämä on niin kuin aika hyvä jo. Ja sitten se kesken peli joutuu tulemaan sieltä, sanoo, että ei pysty. Niitä on niitä sisupusseja siellä joukossa. Jääkiekosta vaarallisena lajina ollaan aina puhuttu ja spekuloitu tuolla kaiken maailman medioita myöten. Miten itse uskallatko nuorille ja lapsille kuitenkin suositella jääkiekkoa hyvänä harrastuksena? Kyllä ilman muuta. Että jos ajattelee, että kuinka paljon niin kuin Raumallakin niitä nuoria harrastajia on ja tosiaan vammautumisia muita, niin kyllä ne on hyvin vähäistä. Että mä sanoisin, että pojat, jos ne touhuu tuolla semmoisen vapaa-ajan jossain muualla kuin jääkiekon parissa, niin mä luulen, että niillä tulee vammoja ja muita enemmän kuin tuossa harrastuksessa. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Tervetuloa Juhani Bruutta Wallenius Lukko-studioon. Syy, miksi sinut on tänne kutsuttu, on ensinnä se, että olet Raumalla Lukon hallituksessa yhtenä
heistä, jotka asioista päättää. Kerropa vähän, ketä tuohon hallitukseen kuuluu. No joo, siihen kiitos kutsusta. Ja tuo ensinnäkin ja siihen, siihen kuuluu Matti Peura puheenjohtajan ja sitten Tapio Juusela ja Markku Porkka, Rauno Mokka, Muistolainen, Pauli Uusikilponen ja minä. Tuliko sinut kaikki sitten 7 kaiken kaikkiaan. Mitäs tähän työhön kuuluu? Teidän Talukon organisaatiossa on sitten vielä toimitusjohtaja ja toimiston väkeä muutenkin, mutta mikä on hallituksen rooli tässä koko kentässä? Se on ihan niin kuin normaali yrityksen osakeyhtiön hallitus. Ne tehtävät tietysti kuuluu myöskin, mitä kuuluu normaali osakeyhtiön hallitukselle, katsoa valvoa omistajien etuja ja muun muassa se on ehkä tärkeimpiä. Eli rahasta puhutaan ja paljon vai? Raha on se, mikä on tärkeä asia tässä hommassa. Ilman sitä sen hallintaa, niin ei tässä tule mitään. Miten teidät on tähän hallitukseen valittu ja kuinka kauan aina yksi pesti kestää? No vuosi kerrallaan ja omistajat valitsee nämä kaikki. No, oletko sinä itsekin omistaja, onko sinulla Lukko Oy:n osakkeet? Kyllä mä olin itsekin. Eli valvot siinä vähän myöskin omia etuja sitten. Nimenomaan, tosi vaatimattoman osuudella, mutta kuitenkin. Niin olen kyllä ylpeä, että olen kuulun siihen joukkoon, mikä on myöskin kantanut oman roponsa tähän Lukko Oy:hyn. Kuinka usein hallitus kokoontuu? Onko se tarpeen mukaan vai ihan säännöllisesti? No se vähintään kerran kuukaudessa ja tietenkin jos on tarvetta, niin muutaman tunnin varoitusajalla. No, en tiedä kuinka salaisia teidän kokouksessa, mutta jos nyt pääpiirteitä, vaikka kerrot, mitä viime kokouksessa käytiin läpi ja kauanko istuttiin pöydän ympärillä. No kyllähän ne osakeyhtiön hallituksen kokoukset on semmoisia, että niin mitä siellä väitetään, niin ne on tietysti sen porukan asioita. Ja että mä niitä kyllä rupea julkisesti kenellekään kertomaan. En tässä, enkä torilla. Ne käydään ne keskustelut siellä ja sitten päätös, mitä me tehdään, niin ne sitten näkyy tässä käytännössä niiltä osin, mitä meillä on kuullut. Miten kuuluko hallitukselle myöskin mahdolliset päätökset pelaajakaupoista, valmentajavalinnoista ja tällaisista? Kaikki asiat käydä sen kautta? Kyllä, ainakin kun silloin kun on tärkeimmistä asioista, eli tulee ruveta puhumaan isommista rahasummista ja muuten tämän mahdollisuus, mikä vaikuttaisi tähän tilin kautta ja joukkueeseen, jos on isompi muutos, että ei nyt tietenkään, jos joku ajunnu nostetaan ja tämmöistä pienempää liikehdintää, niin kyllähän se kuuluu. Siellä on valittu, hallitus on valinnut viisat miehet, toimitusjohtajat ja valmentajat, niin kyllähän me siihen luotetaan, että ne tekee näitä töitä. Miten tuo yhteistyö esimerkiksi toimitusjohtaja Santalan kanssa käytännössä toimii? Erinomaisen hyvin, että ei siinä ole mitään ongelmia. Et Jykkä ei halua budjettia ylittää? Ei, kyllä toimitusjohtaja. Hän on hoitanut sen asian erittäin hyvin ja näinhän se pitää ollakin. Tuossa sanoit, että hallituksen asioista et halua toreilla, etkä näin muutenkaan puhua. Kommentoitko tällaista, minkä olen tuolta saanut ymmärtää, että viime keväänä käytiin useampi keskustelu valmentaja Lehkosen jatkosta ennen kuin päätettiin, että viedään projekti loppuun. Onko siitä sinulla sanomista asiasta? Kyllä, me sitten käytiin keskustelu, koska se tilanne oli se, että siinä oli optiovuosi tulossa. Niin, ilman muuta me keskusteltiin paljon siitä, että me päädyttiin yksimielisesti tähän, että optio myös käytetään, mikä nyt on menossa. Eli mitään äänestystä tai vastaavaa asiasta ei tarvitse tehdä? Ei, se oli yksimielinen päätös. Ja nyt kun alkukautta katsotaan, niin ilmeisesti myöskin varsin viisas päätös. No siltä se näyttää, että tehtiin oikea päätös. No mitäpä sitten sinä myöskin Pekka Stridenin kanssa agentti
touhuja, eli Wallstrand on teidän yritykseen. Miten, onko tässä joku ristiriita, että agentit ovat myöskin seurahallituksessa? No, siinä voisi olla, mutta tässä tapauksessa ei ole. Tämä Wallstrand osakeyhtiö, missä niin minä ja Pekka ollaan, niin sen liikevaihdosta, niin tämä JK-osuus on noin 5%. Ja me tehdään ihan, ja mäkin olen koko päivän työllä tuon kaupunkipalveluksessa, että se on niin häviävä pieni juttu, että periaatteessa on vaan niin, että meillä on muutamia kavereja, minkä sopimuksia me tehdään. Että se on ollut vaan hyvä rikkaus tähän, että mä tiedän nyt joten kuitenkin, että miten sielläkin ajatellaan ja toimitaan. Onko tämän kauden Ramolukon liigajoukkueessa Wallstrandin miehiä? On. Siellä on vissi 3-4 pelaajia. Sanotko nimetkin ihan kiinnostaa? Pasi Saarella on ja Janne Siivonen, Antti Jokela ja Ilkka Heikkinen. Oliko siinä? Näin mä uskon, että siinä taisi olla. Ja maailmalla sitten miehiä enempi? Siellä on, ei se ole niin kovin paljon. Meillä ei ole 15-20 pelaajaa siinä todellakaan. Ja yhtään me ei oikeastaan oteta lisää. Se on vaan semmoinen homma, että jos sitä niin tekisi, niin on kärjys hiat, niin sitten ei tehdä mitään muuta. Ja meillä ei ole semmoista tarkoitusta. Ketkäs olisi niitä nimekkäimpiä Wallstrandin miehiä? No kyllä Rintainen on ehdottomasti nimekkäin. Ja se saa se tulee varmaan heti sitten sieltä, jos ajatellaan näitä sieltä ulkomailla, niin Rintainen on ehdoton ykkönen. Näin, kun ei kukaan nyt meitä kuule, niin kuinka usein näitä kavereita on kysäyty takaisin kotikonnuille? Kyllähän niin kuin Kimmo Rintasen esimerkiksi ja Saakset ja tämmöiset kaverit, niin kyllähän Suomessa joka liigajoukkue on erittäin kiinnostunut näistä kaverista. Ja Rintasen, mä en usko, että kenenkään massi ei edes bluesimassi varmaan riitä vielä siihen juttuun. Mutta Ruotsissa olevien pelaajien suhteen, niin ehkä tilanne muuttuu nyt, kun tämä Suomessakin rupeaa saa pistää niin kuin jemmaa, niin sanottu rahaa enemmän. Et sehän tässä on ollut ratkaiseva syy, mitäkin ne on mennä Ruotsin pelaamaan. Eli tämmöinen säätiöajattelu tulee Suomeenkin? Niin se tulee. Siinä on ollut aikaisemminkin, mä en nyt summiin muistella, mutta se kuitenkin tuplataan nyt, että sä voit laittaa odottelemaan sitten mahdollisesti peliuran jälkeisiä päiviä ja nostaa sitten sit ulos sieltä haluamallisella tavalla ja maksaa tietysti verot niin silloinkin, mutta ei tietysti maksaa ihan semmoisia määriä, mitä nyt noista ansioista. Että siinä se idea on. No, sinut tunnetaan myöskin loistavasta peliurasta. Siitä tosin on vähän vierähtänyt aikaa, mutta jos nyt muistellaan vähän menneitä, niin mitähän sellaisia huippuhetkiä sieltä omalta uralta nyt palautuu päällimmäisenä mieleen? Tai yksittäisiä tapahtumia? No en mä nyt tiedä. Mehän nyt pelattiin aina vähän niin kuin karintasarja siellä. Nippa nappa säilyttiin tuon mestarussarjassa tai liikas, mutta ehkä sen paras kausi oli 75-76, kun me hävittiin se ässi, sitten se viimeinen runkosarjan ottelu, eikä päästy playoffiin, silloin pääsi 4 parasta. Ja siitä se sitten oikeastaan kaatui sitten koko juttu, että sitä joukkoa olisi pitänyt silloin vahvistaa 1-2 pelaajaa, niin siinä sitten kävi niin, että sitten lähti 2 huippua pois, eli Vorssi ja Kallio, Jorma. Ja sitten sitä onkin tämä räpiköinti sitten sen jälkeen. Vielä nykypäivänäkin kohistaa aina siitä, kun Rauma ja Porin välillä vaihdetaan seuraa nyt viimeksi, kun Markku Tähtinen tuli tänne, mutta sinäkin kannoit S-paitaa jonkun aikaa. Joo, kyllä. Tuliko puukkoa kaupungilla? No ei oikeastaan paljon tullut. Että, sinähän kävi, ehkä se auttoi, että pelin luona se on sen verran hyvin, niin mä vältyin siltä kyllä. Mutta ei siinä mitään herkkukaan ollut, mutta olihan se hyvä käynti kuitenkin, niin kuin jälkeenpäin ajattelee. Sitten sut on nähty vaihtoehtoissa myöskin valmentajaroolissa. Onko tuo
kuvio jo mennyt aikaa, vai vieläkö valmentaminen kiinnostaa? No kyllä se kiinnostaa, mutta kyllä mä voisin melkein sanoa, että kyllä se on joko mennyttä. Että liigajoukkueessa ollut kuin se yhden talven. Mutta se oli kyllä niin vaiherikas kausi, että se kyllä vastaa ainakin 10 talven varmaan normaalisesti. Ja sitten nuorten maailmanmestaruus, niin mä ajattelin, että kyllä se nyt riittää sitten, että tuossa on aika parempi saavutuksia enää pääse. Tuo yksi kausi liigajoukkueen kakkosena, niin ensimmäinen asia varmaan, mikä tulee ihmisten mieleen, on se, kun yhtäkkiä siellä on vaihtoehto ovi jäällä. Mitäs silloin tapahtui, muistatko vielä tapausta? Joo, kyllä mä sen muistan. Kyllä se oli vähän niin kuin suunniteltukin, mutta se vähän pääsi karkaamaan käsistä, ettei se pitänyt, oli ihan noin voimakas reaktio. Ajatuksena oli niin kuin sotkea se vastustajan ja tuomarien kuvioita. Kyllä me siinä onnistuttiin. Siinä oli Jyppi vastasi Aravia, tähän valmis Jyppi silloin. Kyllähän ne sekaisin meni, niin se kuin tuomaritkin. Mutta ei me silti voittu sitä peliä, vaikka me saatiin tämmöinen hämmennysaika. No mitä sitten tuossa kerroit vähän jo siviilipuolesta, eli kaupungilla olet töissä, mitä kaikkea muuta ehdit tekemään? No kyllä sitten siinä mennäkin, että tietysti tämä kaupungin hommat ja sitten tätä omaa yritystä ja sitten näissä lukokuvioissa, niin kyllä tässä aika pitkin päivin tulla tehty, mutta semmoista hommaa kuitenkin, mistä tykkään, niin ei se ole raskasta. Ei ole semmoisia ongelmia. No nyt sitten alkanut kausi on jo mennyt 10 peliä tästä eteenpäin. Miten sä arvioit nyt tämän kauden Rauman Lukon liigajoukkue, että onko se kaikilta osin ihan kondiksessa ja hyvä ryhmä? Se on nyt. Mä olin jo valmis uskomaan siihen viime kauteen, mutta sitten kävi näin, mikä oli hyvin ratkaiseva just näiden Amerikan apujen suhteen ja niissä sitten epäonnistuttiin, niin nyt tuntuu, että ne on niinku paikalla. Kyllähän tämä Lukon joukkue on, se on kova nippu vaan tänä vuonna ja sen kuuluu olla kärjessä tänä vuonna, kun kausi on ohi. Jos hiukan katsotaan jo tulevaisuuteen, siellä on aika monella sitten sopimuksia katkolla ja jos me tähän malliin pelataan, niin varmasti kysyntää riittää sitten muuallekin aina ulkomaita myöten. Onko sitten taas uuden projektin aika vai miten tästä saataisiin jatkuvuutta? Kyllä ilman muuta meillä on uusi projekti alkamassa, koska tämä on 3 vuoden projekti tämä ja siltä osin, että mitä se raumallisuusaste, niin siinä varmaan jokainen on nähnyt, että siinä onnistutti kyllä ihan täydellisesti. Voi sanoa, että paremmin kuin mitä ajateltiin, että se on mennyt ihan huippuhienosti. Kiitos tämän hyvän juniorityön. Ja meidän pitää pohtia se, mikä on meidän seuraava projekti. Ja jos ulkomaan lähtee pelaajiin, niin sille me ei oikeastaan paljon mitä voida. Ja sitten vaan menee. Mutta Suomessa niin Lukko on kuitenkin semmoinen tuote ja seura ja ilmiö. Että kyllä mä olen ihan vakuuttunut, että me pystytään kilpailemaan ihan kenestä pelaajasta vaan täällä. Ja se, että tän on niinku tunkua myöskin. Ei se olisi niin kovin vaikea saada tämän pelaajia kuin mitä ehkä joskus. Ja varsinkin nuoria pelaajia tietysti tulee jo vaikka ihan A-junioreihin ja sitä kautta sitten katsella eteenpäin. Joo, kyllä näin se on. Niitä täytyy ottaa, että pelaajia sitten vaan kehityskelpoisia kavereita ihan ympäri Suomea. Mä voin antaa tästä yhden esimerkin, se ei ole niin kuin pelkästään pikkukaupungin juttu, vaan se esimerkiksi HIFK viime talven niin B-nuortikäisessä joukkueessa ei ollut kuin yksi ainut poika, mikä on ollut HIFK niin kuin ihan pikku, niin kuin junnusta lähtenyt sitä kähtästä. Kaikki muut on sitten jo tullut muualta, B-juniorissa. Että kyllä meillä niin kuin täällä aika hyvin ollaan osattu ja pystytty hoitamaan tästä maassa, mitä täällä on. No ihan päätteeksi, Juhani, tai sanotaan Bruuttako sillä nimellä sinut tunnetaan. Joo. Koska itse olet viimeksi ollut luistimilla ja mailakädessä? Se oli viime kevät talven. Mites sujui? No yhtä huonosti kuin aikaisemmin. ei se enää parempaa suuntaan mene ainakaan. Eikä huonompakaan. Kyllä se siellä ihan sielläpä vaappus vaan. Ootko Kongon toimistossa mukana? Olen jo kyllä. Tänäänkin on tilaisuus
muutaman tunnin päästä. Mennään vähän urheilemaan. Hyvä, kiitoksia ja tehkää Rauman Lukon hallituksessa edelleen viisaita päätöksiä. Kiitos, sitä yritetään.